Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, on aika astua jälleen Westeroksen pariin, kun Game of Thronesin jo toinen spin-off-sarja tuli HBO Maxiin. Eli nyt arvostelussa siis se toinen spin-off-sarja A Night of the Seven Kingdoms ja sen ensimmäinen kausi. Olen iso Game of Thrones ja koko sen maailman sekä tietenkin myös House of the Dragon-sarjan ja kaikkien niiden kirjojen fani, joten tätäkin odotin todella innoissani. Mutta miten tämä sarja lopulta sitten toimi? Oliko meno vielä taattua Game of Thrones-menoa vai joko alkaa kyllästyttämään? Tai miten nämä näyttelijät suoriutu rooleistaan? Mitä mieltä olen tarinasta? Ja no, jo ennakkoon lytätystä pienemmästä ikärajasta. Muun muassa näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Mutta totta kai täytyy mainita ensin, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja sen lisäksi, jos haluat muuten tukea kanavaa, niin kanavan jäseneksi voi liittyä. Eli Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkevät muun muassa videoita ennakkoon. Siellä on jo tällä hetkellä iso määrä kaiken näköistä, mitä voi jäsenet katsoa ennakkoon. Ja sitten totta kai jäsenet saavat nimensä myös aina videolle johonkin päin videoa. Ja sen lisäksi myös aina videon kuvauksiin totta kai. Ja tämä kaikki tietenkin auttaa myös kanavaa, eli iso kiitos kaikille kanavan jäsenille. Jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttiklassikoita. Ja siellä kun käyttää koodia Leffahullu15 yhteen ja isolla kirjoitettuna, saat 15% alennuksen ostoksista. Eli kannattaa käydä kurkkaamassa, mitä kaikkea mukavaa sieltä löytyy. Mutta nyt arvostelun pariin. Eli A Night of the Seven Kingdoms. Tämä on hyvin erilainen tarina ja sarja, mikä sijoittuu Westerokseen. Eli tässä sarjassa seurataan tällaista puskaritaria Sir Dunkia, eli Sir Duncan pitkää, joka palveli jotain pikkuritaria, Sir Arlan of Penydreetä. Ja nyt hän aikoo osallistua turnajaisiin ja saada sitä kautta sitten itselleen kunniaa ja no myös rahaa. Mukaan matkalle tulee nuori poika Egg, joka ryhtyy Dunkin aseen kantajaksi. Ja mä tykkäsin tosi paljon siitä, että tää on niinku sarja, joka sijoittuu siihen tuttuun maailmaan, mutta hahmoina on pienempien sukujen ritareita ja sellaisia vähän niin kuin perustallaajia, puskaritareita ja muuta. Vaikka tähän mukaan mahtuu tietenkin myös isompia sukuja, meillä on mukana muun muassa Baratheonit ja Sir Lionel Baratheon, ja no Targaryenit on lopulta myös isommassa ja tärkeässä roolissa myös, mutta tämä alkaa ainakin sellaisena pienempänä ja maanläheisenä. Tapahtumat ei ole niin suuressa mittakaavassa mitä muissa sarjoissa, vaan pikemminkin kaikkien isojen sotien ja juonittelujen taustalla elää myös tällaisia perustallaajia, ja tämä on heidän tarinansa. Mutta samaan aikaisesti myös isompia tarinoita tapahtuu siellä taustalla ja vähän limittäin, ja niihin myös viitataan tähän. Samalla tässä on vähiten sitä sellaista fantasiaa, eli fantasiaelementit loistaa aika lailla poissaolollaan. Sillä lohikärmet on jo kuolleita, taikuus ja muu yliluonnollisuus loistaa poissaolollaan, ja tämä on eniten ehkä semmoinen ritarisarja, jos näin voi sanoa. Tässä on tosiaan ikäraja hieman matalampi sarjan ollessa vain K16. Mutta mielestäni se on ihan hyvä, että tämä erottuu jo sillä tavalla muista Game of Thrones-sarjoista. Tämä on jotenkin lepposampi, tässä on enemmän huumoria ehkä ja vähän kevyempää menoa. Eikä tässä ole ihan koko ajan sitä alastomuutta ja seksiä ja
No väkivalta. Joo, tässä on myös jonkun verran väkivaltaa, mutta ei saa liiallisesti tyrkytettynä. Ehkä mitä paikoitellen Game of Thrones-sarjana varsinkin, mitä pidemmälle se meni, niin tuli aina sellainen olo, että ne kaikki on siihen aivan väkisin laitettu ja ne olisi myös voinut jättää pois. Niin tässä sitä on jo jätetty pois. Jaksot on myös kestoltaan semmoisen noin 30 minuutin luokkaa, eli ehkä juuri enemmän tyypillistä komediasarjojen kestoa. Sen lisäksi, että tämä kausi kestää vain sen 6 jaksoa, niin on melko semmoinen lyhyt, jopa välipala tähän tuttuun Game of Thrones maailmaan. No, puhutaan sitten pikkusen spoilereista, koska mä oon iso fani ja mä myös tykkäsin tosi paljon, niin lähdetään suoraan sinne spoilerintamalle myös. Eli siinä, missä sarja lähtee rauhallisesti liikkeelle, seurataan Sir Duncan the Tall ja hänen aseenkantajaksi ryhtyvän Eggin koitoksia ja siitä, miten he yrittävät valmistautua turnajaisiin. Dunk haluaa otella siellä, mutta koska hänellä ei ole, häntä ei tunnusteta ritariksi, niin hänen pitäisi saada sitten joku tunnustamaan hänet tai niin, että hän saisi luvan osallistua näihin turnajaisiin ja eikö sitten koittaa olla hänen aseenkantajanaan. Mutta sitten 3. jaksosta eteenpäin tämä sarja muuttuu hieman enemmän ehkä tyypilliseksi sellaiseksi Game of Thrones-maailman menoksi ja meiningiksi. Se 3. jakso päättyy todella isoon twistiin. Twisti, jonka mä tiesin, että tulee tapahtumaan, mä odotin, että se tapahtuu paljon myöhemmin sarjassa, ehkä jopa ei ensimmäisen kauden aikana, koska mä nyt en ehkä niin paljon tiennyt siitä lähdeteoksesta. Tämä 3. jakso päättyy siis ison twistiin, eli spoileri. Puhutaan myös muutenkin niistä loppujaksoista hieman enemmän, sillä tässä kohtaa tämä tosiaan muuttui enemmän Game of Thrones-maiseksi ja nosti ehkä myös tasoaan enemmän. Eli 3. jakson lopussa nuori Egg käyttää valtaansa ja pelastaa Duncanin ja samalla sitten paljastuu, että yllätys, Egg onkin Targaryen ja itsessään prinssi Maekarin eli kuninkaan pojan poika. Ja jos joku ei siis tosiaan tiedä, niin tosiaan Egg on yksi niistä Targaryenista. Tässä vähän tiisataan hänen sukuaan ja siitä, että hän on mestari Aemmonin veli. Eli siis Game of Thrones-sarjassa se vanha Baake siellä yövartiossa. Spoilerit, jos et ole sitä nyt katsonut mukaan tähän mennessä jo. Sen jälkeen tosiaan Dunk joutuu tämmöiseen oikeuskäsittelyyn, koska hän yritti tai pahoinpiteli prinssi Arion Targaryenia. Mutta sitten häntä ensin ohjataan valitsemaan tuttu trial by combat kaksintaistelu, mutta tämä Aerion onkin sen verran ovela, että hän valitsee Trial by Sevenin, joka on tämmöinen vielä vanhempi oikeuden muoto. Ja siinä taas osapuolet värväävät 7 miehen porukan taistelemaan 7 miestä vastaan. Ja sitten voittaja on syyllinen tai syytön. Eli kumpi osapuoli nyt sitten ikinä voittaa. Eli 7 miestä 7 miestä vastaan. Ja kun Dunk sitten 7 miestä tiiminsä saa, niin yllätys, prinssi Baelor Targaryen tulee sitten hänen puolelleen. Ihan uskomattoman kova 4. jakson lopetus ja tuttu tämmöinen Game of Thrones teemabiisi myös lähtee siinä käyntiin, niin ai että menee kyllä ihan niin kuin kananlihalle, kun sinne päästiin. Joo, tämä jakso oli muutenkin ehkä semmoinen tyypillisempi Game of Thronesin jakso, tai päästiin siihen menoon ja meininkiin, jossa koko jakso ensin pohjustaa jotain tapahtumaksi, ja sitten yllätys, se loppu tapahtuukin vasta seuraavassa jaksossa, eli saadaan semmoinen pikku twisti siihen. Mä oletin jo tässä vaiheessa, että seuraava jakso tulisi olemaan jonkunlainen flashback,
jakso ennen kuin sitten mennään eteenpäin. Ja siinä mä olinkin oikeassa. Siinä viides jakso alkaa takaumalla. Se on takauman painotteinen. Muutenkin nähdään, miten Dunk pikkupoikana yrittää päästä pois kirpun perältä jonkunlaisen tyttöystävänsä kanssa, kun hän sitten kohtaa Sir Arlan of Penetreen. Ja sitten tässä jakson lopussa nähdään myös tämä Trial by 7, eli 7 koitos, ja mitä siinä verisessä taistelussa lopulta sitten tapahtuukaan, ja yllätys, siellä sitten Dunk voittaa tämän, vaikka on lähellä kuolemaa, onko siellä sitten Arion luovuttaa ja niin poispäin, ja spoileri, prinssi Baelor kuolee saaminsa vammoihin. Mä epäilin, että niin voi tapahtua, sillä mä tiedän hieman tämän tapahtumista ja perimysjärjestyksistä, että prinssi Maekarista tulee jossain vaiheessa kuningas, ja eihän sitä voi tapahtua, jos veli on elossa, koska Baelor oli perimysjärjestyksessä sit edellä, ja sitten taas kun nämä muut Targaryenit on, tässä Targaryenit on melko lepposia keskenään, ja ei ole semmoisia verenhimoisia ainakaan veljekset keskenään, siis Baelor ja Maegor, niin en usko, että niin tulee keskenään mitään taistelua. Mutta tulihan taas semmoinen yllätys twist, ja tulee taas mieleen kaikki mahdolliset Ned Starkit ja muut vastaavat pääsarjasta, ja yllätys semmoinen kuolema periaatteessa, vaikka se nyt jo näki, että se tulee jossain vaiheessa tapahtumaan. Ja viimeisessä jaksossa sitten vähän kertaillaan näitä asioita, tai sellainen, että nähdään, mitä tämän jälkeen tapahtuu, on hautajaista, ja Dankki on saamassa pestiä Lionel Baratheonilta myrskyn päässä, jos he voisivat seikkailla, ehkä ryypätä yhdessään kuin veljet. Mutta jollain tavalla Dunk sitten päätyy Maekarin tarjoukseen, ottaa asenkantajakseen ja lähtee sitten viettämään puskaritarin eloa, koska hän ei halunnut mennä mitään linnoja asustamaan, kun haluaa, että kokee muutakin kuin prinssinä oloa. Vähän tietty lopussa paljastuu, että lähti isältään salaa, koska Maekarhan tietty ei halua, että mikään Targaryenin prinssi asuu missään puskissa tai talleessa. Tämä oli pikaisen kerrottuna nyt ne viimeisten jaksojen tapahtumat. Mä voisin paneutua vieläkin tarkemmin näihin, mutta ei nyt mennä sille linjalle, koska mä nyt spoilasin jo jonkun verran, mutta en ihan kaikkea, mitä tässä tulee tapahtumaan. Mä pidin tosi paljon siitä, että oli kuvaus puskaritarista ja halusta osallistua turnajaisiin. Ei ole mitään isoja sotia ja taisteluita. No se Trial by 7 tietty tulee tähän. Ja tässä ei ole pääosissa ne Westeroksen suvu. Joo, lopulta tässä keskitytään yllättävän paljon Targaryenin sukuun, enemmän mitä mä ensin ajattelin. Mutta oikeastaan, jos miettii kaikkia Martinin teoksia, niin niistähän ne kertoo. Targaryenin suvuista. Tämä on vähän niin kuin Rise and Fall of House Targaryenin, jos niin voisi sanoa. Eli kun me tiedetään Game of Thronesissa Targaryenit on lähestulkoon kuolleita, mutta kaikilla muilla ajanjaksoillahan ne on tosi isosti mukana, joten ei se nyt yllättänyt, että tämäkin kertoo myös Targaryenista jossain määrin. Ja onhan tässä mukana myös Baratheonia ja Fossoweita ja paljon pienempiä sukuja ja hahmoja myöskin. Tämän sarjan on luonut Ira Parker yhdessä kirjailija George R.R. Martinin kanssa, ja ilmeisesti Martin on tässä sarjan teossa vähän eniten mukana, mitä näissä sarjoissa on ollut. Parker on ollut kirjoittamassa lähes kaikkia näitä jaksoja tähän, ja vaikka tässä on toki muitakin kirjoittajia mukana, en mä nyt lähde kaikkiin mainitsemaan. Ainoastaan Ira Parker on ollut mukana muissa Game of Thrones-sarjoissa. Hän on tehnyt peräti yhden jakson House of Dragonia, josta hänet sitten ilmeisesti napattiin tekemään sitten tätä sarjaa. Ja sitten yksi kirjoittajista, T. Mikkel, hän on ollut tässä kirjoittamassa yhtä jaksoa ehkä, mutta hän on ollut eniten Westeros-sarjoissa mukana. Hän on kirjoittanut sekä Game of Thrones että House of Dragonia useamman jakson verran, tai ainakin ollut siellä jaksojen kirjoitusporukassa mukana, koska TV-sarjoissa on usein semmoinen isompi porukka, joka niitä sitten kirjoittaa.
auttaa. Mutta muuten kaikki kirjoittajat, ohjaajat on sellaisia, jotka ei ole muissa näissä sarjoissa ollut mukana. Ja ehkä se just tekee tästä sellaisen virkistävän erilaisen, eikä ihan suoraan ensin sitä täysin samaa menoa ja meininkin. Totta kai tietysti lähdeteos myöskin. Okei, no puhutaan sitten vähän näyttelijöistä. Peter Claffey on Sir Dunk, eli Sir Duncan the Tall. Iso jääräpäinen, hieman hidas, älyinen puskaritari, joka elää vaatimattomasti ja ei ehkä ymmärrä kaikkia asioita, etiikkaa ja tiedä kaikista suvuista kaikkea. Mutta hän on jalo, hyvä sydäminen ja koittaa aina tehdä niin kuin on oikein. Ja Claffey on todella hyvä roolissaan, sopi hienosti tähän pääosaan. Nuori Dexter Sol Ansel on prinssi Aegon, kuriton pikkupoika, joka sanoo ja tekee mitä huvittaa, mutta osaa kuitenkin toimia niin kuin on oikein ja on todella fiksu ja tietää oikeastaan vähän kaikesta kaiken. Ja tämä nuori Dexter Sol Ansel näyttelee todella hyvin tätä roolia ja sopii hienosti tämmöisen prinssin roolin, joka ei ehkä halua olla prinssi ja haluaa enemmänkin olla aseenkantaja ja ritaria ja irrottautua siitä suvustaan, koska hän ei esimerkiksi tykkää veljestään pätkääkään, niin se auttaa myös. Mutta siis tosi hyvä roolisuoritus myös häneltä. Daniel Ings puolestaan varastaa koko shown näyttelemällä Sir Lionel Laughing Storm Baratheonia. Hän on tosi hauska, semmoinen kova juhlima ja ryyppäämään hahmo, mutta samalla hän on kova taistelija ja hyvin uskollinen ja ystävystyy Dunkin kanssa. Ja Daniel Ings vetää siis todella mahtavan roolin mun mielestä. Ja ehkä yksi niin kuin ikimuistoisemmista Baratheoneista on ehdottomasti Sir Lionel Baratheon. Tietty kuningas Robert Baratheon on toinen, joka on myös hyvin ikimuistoinen. No joo, Percy Carvel näyttelee taas prinssi Baelor Breakspear Targaryenia, joka on perimysjärjestyksessä seuraava, toimii isänsä kuninkaan kourana. Hän on järkevä, armollinen, fiksu, ymmärtäväinen, ymmärtää asioiden oikean laidan, auttaa myös pienempiä ja vaatimattomia ja kaiken kaikkiaan siis hyvä Targaryenin. Carvel vetää tosi hyvän roolin, yhden sarjan parhaista sivurooleista ja hän on tämmöinen oikein niin kuin kuninkaallinen kouramainen myös ja toimii tosi hyvin. Ja tietenkin se, mikä tekee tästä Baelorin tragediasta vielä tuskallisempaa on, että tosi hyvä hahmo ja näyttelijä siinä. Sean Thomas näyttelee Raymond Fosuveita, joka ystävystyy Dunkin kanssa, toimii hienona ystävänä ja hyvänä sivuhahmona. Ja Thomas vetää tosi hyvin tämän roolin. On lojaali ystävä Dunkille ja ei ehkä niin merkittävä hahmo, mutta semmoinen hyvä sivuhahmo myöskin. Tässä on tosi paljon hahmoja, joten emme ihan kaikkia kerro läpi, mutta mainitaan myös esimerkiksi Sam Bruel, joka näyttelee prinssi Maekar Targaryenia. Tosi hyvä roolissaan siinä ja hyvin erilainen kuin veljensä, mutta myös semmoinen ei niin kuin paha Targaryen. Tansun Crawford näyttelee nuorta Tanselle, joka on tämmöisessä nukketeatterissa töissä ja johon Dunk hieman ihastuu. Henry Aston näyttelee prinssi Daeron the Drunken Targaryenia, eli yksi nuorista prinsseistä on kovan luokan juoppo, koska hänellä on enneunia, hän näkee tulevaan ja hän ei oikein kestä sitä, hänestä on tullut hieman juoppo. Varsin erilainen myös Targaryen, mutta toimii varsin hyvin. Finn Bennett näyttelee taas prinssi Aerion Bright Flame Targaryen, joka on se tämän sarjan kaikkein häijyn ja sekopäisin Targaryen, ja hän onnistuu näyttelemään hyvin epämiellyttävää hahmoa. Ja Danny Webb taas näyttelee Sir Arlan of Penetreata, eli tätä Dunkin mestaria, ritaria, jolle Dunk taas oli aseenkantajana. Toimii hyvin tällaisessa pikkuroolissa, joka on paljon takaumaa ja muuta, ja siellä sivulla myös, mutta hyvin semmoinen isällinen hahmo, tai
ainakin Dunkin päässä hän on jollain tavalla sellainen. Toki tässä on paljon vielä pienemmissä rooleissa, hahmoja, mutta ei lähdetä niitä kaikkia tässä luettelemaan. Mutta siis kaiken kaikkiaan kaikki tekee mun mielestä tosi hyvät roolisuoritukset ja mitään valitettavaa ei ole. Muutenkaan tässä sarjassa ei oikeastaan ole mitään valitettavaa. Kaikki lavastus, kuvaus, puvustus, musiikit, kaikki vaan hittoviä toimii. Ja se, että on semmoinen erilainen, on vaan 6 jaksoa pitkä, jaksot kestoltaan 30 minuutin pituisia suurin piirtein, ei ehkä niin ison ikärajan kamaa, hieman enemmän huumoria, niin toimii vaan mun mielestä tosi hyvin. Ja ihana, kun tää on semmoinen pienempi kevyt välipala Westeroksen maailmassa, joka jättää sen nälän halun ja halun nähdä lisää näiden hahmojen seikkailuja ja kohtaloita, kaikki tähän maailmaan liittyvää kyllä ehdottomasti. Mutta semmoinen niinku just semmoinen, että ei ole niin isoa sotaa ja kaikkea täynnä, vaan semmoinen pienempi tarina siellä kaiken muun joukossa, niin mun mielestä toimi todella hyvin. Ja tietenkin meikäläisen sisällä heräsi taas tämä Game of Thrones-fani, joten mä myös päätin aloittaa tätä alkuperäisen pääsarjan katsomista jälleen kerran. Se on nähty monet kerrat, mutta taas kerran teki mieli katsoa, eli vähän katselen sitäkin. Ja mä myös tajusin, että mä en ole arvosteluakaan tehnyt siitä sarjasta, koska se sarja jo loppui ennen kuin mä aloin tekemään tätä podcastia, niin ehkä mä myös tein jotain pientä arvostelua sitten näistä kausista. Jahka mä niitä vaan katson jossain kohtaa enemmän. Täytyy tosiaan myös huomauttaa se, että kaikissa jaksoissa ei ehkä tapahdu tässä niin paljon, tässä edetään rauhassa, mutta sitten kun tapahtuu, niin sitten hitto vielä tapahtuu. Vähän periaatteessa samalla tavalla kuin alkuperäisessä pääsarjassa, ihan kaikissa jaksoissa ei välttämättä kaikkea tapahdu. Se ehkä alkoi kuitenkin hieman tehokkaammin, eli tässä kohtaa on jo hyvin se tiedossa, että mikä tämä koko maailma on, eli tämä on niin kuin Game of Thrones-faneille lisää tätä samaan maailmaan sijoittuvaa. Jos ei ehkä ole koukus heti ekasta jaksossa, niin kyllä mä suosittelen katsoa ihan rauhassa, vaikka sen koko kauden, koska siinähän nyt ei kauaa mene. Joillekin Game of Thronesin loppu jätti pahan maun, mutta mä suosittelen katsomaan House of Dragonia ja tämä on kuitenkin todella hyvää ja hyvin tehtyä ja tämä on hyvin uskollinen ainakin tässä kohtaa vielä Martinin tarinalle, joskin se siis tämä Hedge Knight, mihin tämä perustuu, on hyvin pienimuotoinen tämmöinen vähän niin kuin novelli, eli ei ihan niin kuin hirveän isoa kirjaa ole, joten katsotaan ja jossain vaiheessa varmaan sarjakin saavuttaa taas Martinin kirjan ja menee sitten ohi, että katsotaan mitä sitten tapahtuu. Mutta joo, toimii ainakin tosi hyvin itselle tässä kohtaa. Mä tykkäsin myös sarjan lopetuksestakin lopulta kuitenkin. Tosiaan itse mä kattelin lähes kaikki jaksot 2, sillä mä teen aina niin, että ensin mä kattelen yksi heti, kun jakso tulee ja sitten myöhemmin emännän kanssa. Ja ainoastaan tämä uusin jakso ei ollut vielä katsottu, koska mä päätin tehdä arvostelun heti tuoreeltaan. Ja mun mielestä nämä jaksot toimi tosi hyvin myös uudelleen katsottuna. Mä tykkäsin tästä siis todella paljon, vaikka välillä on vaikea ehkä päässä sijoittaa sitä, mihin ajanjaksoon tämä kuuluukaan, ja koska mä tiedän myös paljon, mitä on tulevan ja näin, niin mä tykkäsin silti tosi hyvin paljon tästä. Ja tämä toimii yllättävän hyvin myös itsenäisenä kautena. Jos ei jatkoa tulisi, niin tämä toimisi hyvin tällatti yksittäisenä. Tai jos ei halua kaikkia tulevia kausia katsoa putkeen. Jatkoahan totta kai tälle on luvassa jo heti ensi vuonna, sillä HBO kertoi, että yksi Game of Thronesin spin-off-sarja per vuosi tulee jatkossa. No tänä vuonna tulee siis myös toi House of Dragonin 3. kausi, joka tulee nyt kesällä. Mutta sitten menee niin, että joka toinen vuosi on Night of Seven Kingdomia, ja joka toinen vuosi sitten on taas House of the Dragonin. Tai no, se nyt loppuu jo 4. kauteen, mutta muutamat vuodet tulee limittäin. Ja uusia sarjoja on myös suunnitteilla. Mutta kaiken kaikkiaan mä siis tykkäsin tästä tosi paljon.
ja täytyy mainita, että mä aloitin myös kuuntelemaan tätä äänikirjana, tätä Night of Seven Kingdomia, ja mun mielestä tämä on tosi hyvä käännös sarjaksi. Asiat menee tosi paljon yksi yhteen. Vaikka sarjassa tuodaan paremmin esille ehkä Duncan ja Lionelin ystävyyttä ja muidenkin hahmojen keskenäistä kemiaa, niin siinä missä kirja on ehkä enemmän semmoinen kirjamainen, etenee ehkä suoraviivaisemmin, mutta toimii todella hyvin ja moni tapahtuma ja vuorosana on ihan yksi yhteen Martinin kirjan kanssa. Tämä on ehkä myös jopa se uskollisin käännös kirjasta, ainakin ensimmäisen kauden perusteella. Arvosanaksi mä annan tämän lopulta sen 10/10. Ei voi mitään, mä vaan pääsin taas niin Westeros-humuun mukaan ja koko tähän Game of Thrones, tähän maailmaan. Ai, että mä niin nautin tästä. Ja kuten sanottu, pari kertaa kaikki jaksot katsottu ja ei ole ongelmaa katsoa enemmänkin. Tää on lyhyt 6 jaksoa, 30 minuuttia per jakso, niin sitä voi raapasta koska vaan aina uudestaan, kun haluaa palata tähän maailmaan ja tähän ihanaan pienempään tarinaan. No niin, tää oli tällä kertaa tämmönen arvostelu. Laita kommentteja, ootko se jo kattonut tämän kaikki jaksot tai osan, oletko aloittanut tätä, mitä mieltä sä oot tästä, miten hyvin tämä toimi sulle, miten sä vertaat muihin Game of Thrones-sarjoihin, miten näyttelijät toimi sun mielestä, mitä mieltä sä oot siitä, että tässä oli hieman pienempi ikäraja, oliko se miinusta sun mielestä, mun mielestä toimi varsin hyvin, tai alkaako sua kyllästyttämään jo tämä Game of Thrones-maailmaan sijoittuvat sarjat, itseni ei, antaa tulla lisää, vaan on meikäläisen mielipide. Mitä mieltä sä oot näyttelijöistä, miten ne suoriutuu, tai tästä tarinasta, tai mitä mieltä muuten sä olit ylipäätään tästä sarjasta, ja odotatko sä innolla House of Dragonin sitä seuraavaa kautta, tai miten sä oot siitä tykännyt? No joo, muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun, ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!